There's a big difference between winning and losing. Identity is a big thing, and it's something that you kind of develop throughout the year. Kyllähän tämä joukkueen kemia, niin tämä on ihan mieletön. Että mä oon kuullut tuossa jätkien sanovan semmoisia juttuja, että wow, että voiko tämä jääkiekko oikeasti olla näin nättiä. It's easy to have good chemistry and be happy when you're winning, and I'm sure we're gonna have tough times during this year. That's when we really have to stick together and be a team and trust each other. Viasat ja Viaplay ovat vahvasti Jokereiden matkassa kohti joulukuussa pelattavaa talviklassikkoa Pietarin SKA:ta vastaan. Kuusiosainen dokumenttisarja Jokerit Inside seuraa joukkueen elämää sisäpiirin silmin. Lähde mukaan Jokereiden kanssa kulissien taakse seuraamaan ammattilaisjääkiekon arjen haasteita aina Helsingistä Vladivostokkiin. The travel in this league, they don't call it the Continental Hockey League for nothing. It is by far the most travel in any league in the world. Tää ei ikinä niinku tavallaan lopussa. Sä et ikinä saavuta sitä, mitä sä haluat. Sulla on joka päivä sulla on niinku haastetta siinä, että miten me ollaan parempia seuraavassa pelissä. Näe, mitä aito joukkuehenki tarkoittaa ja mitä voittamisen eteen tehdään. Jokaisen joukkueen voittaminen niinku vaatii kyllä hyvän pelin. Ettei täällä tuurilla voiteta. Kyllä parasta pitää tuoda pöytään joka ilta. Se on aika korkeata se vaatimus, se niin pelaajille kuin valmentajille. Skate! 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 It's a business and it's all about winning. And when you're winning, everybody is happy. And that's what it is in professional sports or sports in general, I think. Viasat ja Viaplay vievät sinut unohtumattomalle matkalle Jokereiden taistellessa paikasta KHL:n huipulla. Jokerit Inside. Ohjelma jääkiekon ammattilaisista läheltä ja siloittelematta. Vaatimustaso on joka päivä on kova. Se on otteluissa kova, niin silloin se pitää olla arjessakin kova. Parasta pitää tuoda pöytään joka ilta.